seuraavaksi tehdään varvastaivutukset. Ja me voidaan katsoa tämmöisellä muotokammalla, minkä mallinen se kyseisen hevosen kavioluu on. Eli otetaan kruununrajasta muoto. Noin. Niin me nähdään, minkä mallinen tämän varvastaivutuksen tulisi olla. Tää on aika hyvä apuväline sekä töissä että kun tekee vaikka suorasta raudasta kenkiä, jos kaipaa siihen varmuutta. Ja kun me tehdään etu- ja takakenkään varvastaivutukset, niin niissä on tietenkin pikkusen eroa, koska takakavio on vähän suipompi varpaalta. Takajalan kavioluu näkee, että se on huomattavasti suipompi malliltaan. Ja tässä on tämmönen aika neliskanttinen etujalan kavioluu. Mulla ei valitettavasti mitään pyöreitä etujalan kavioluuta ole kokoelmissa, mutta näkee jo, että näissä on aika iso ero. Mutta tää on semmonen halpa työkalu, jos haluaa vähän helpottaa hommaa. Näitä saa jostain puuilosta Motonetista about 10. Ja tää muovinen on ehkä parempi versio kuin toi metallinen, koska ne metallipiikit menee helposti huonoon kuntoon. Ja kun me tehdään varvastaivutus, niin tietenkin me katsotaan tästä se malli, mitä me halutaan, mutta meidän pitäisi katsoa, että me myös taivutetaan riittävästi niitä haaroja, jotta se muoto ei mene pilalle silloin, kun me jatketaan myöhemmistä kenkää. Täytyy pikkusen opetella hahmottaa, että onko meillä semmonen laaja pyöreä kavio, missä on pikkusen niin saa jättää enemmän auki haarat, vai onko meillä sitten tämmönen vähän puikulampi kavio, jossa me tarvitaan pikkusen jyrkempi taivutus jo lähtökohtaisesti. Kun me tehdään varvastaivutusta, niin me saadaan helpommin symmetrinen taivutus, jos meillä on täällä kiintopisteenä on täällä pihdeellä ja alasimella on sama etäisyys, eli tää ja tää etäisyys on sama, ja sitten meillä on mahdollisimman symmetrinen lämpö, niin silloin me saadaan melkein automaattisesti symmetrinen taivutus. Ja aina katsotaan, että taivutetaan molemmilta puolilta yhtä paljon. Ja sitten kun me tullaan tähän sarvelle, kun ollaan toi alkutaivutus tehty, niin silloin tärkein asia on se, että tehdään pihtikädellä se taivutus. Eli tää vasara vastustaa tätä meidän pihtikäden liikettä. Se on hankala asia alkuun ymmärtää, mutta sitä kannattaa harjoitella, koska se auttaa tosi paljon. Ja silloin kun me tehdään se oikein, niin me pystytään aika kylmääkin rautaa taivuttamaan. Tehdään etukavion varvastaivutus, tehdään pikkusen leveämpi taivutus mitä takakenkää. Viedään tonne about ykkösnaulan reen kohtiin. Nyt mulla on tää varvas aika kuuma ja täältä on pikkusen kylmempi, niin mä otan aika läheltä täältä kiinni ja käytän tätä kylmää haaraa hyödyksi. Ettei se lähde taipuu liian jyrkästi. Vaihan puolta välillä, niin se ei taivu liikaa toiselta puolelta. Päällä voi pikkusen muotoilla. Ei siitä tule ihan liian jyrkkää. Pihtikäsi painaa alaspäin. Tässä pihdit saa olla vähän kulmassa ylöspäin. Niin silloin tätä on helppo laskea vaan kättä vähän alaspäin, niin mun ei tarvi itse tulla tänne alaspäin.
sitten kun me tehdään tätä taivutusta, niin meidän pitää aina vähän miettiä, että minkä mallinen se meidän kavio, että jos mä tuun tänne sarven kärjelle, niin silloin tää taipuu jyrkemmin. Ja silloin kun mä oon täällä loivemmassa kohdassa sarveen, silloin mä saan pyöreämmän taivutuksen. Eli yleensä takakengässä on pikkusen jyrkempi toi taivutus ja pidetään haara tässä kohtaa aina suorana. Otan pikkusen vielä lämpöä ja viimeistelen tän. Noin.